Terska kaikille taas. Nyt on pelaamme ensimmäistä kertaa ensimmäinen videoni, jossa minä aion pelata survivalia. Ja näissä tulee olemaan hyvin monta jaksoa. En mä hyvin montaa tiedä, mutta... Ja mun ääni on sitten hyvin käheä. Mä oon ollut pedopear. Mut siis niin, mä oon ollut kipeänä nytten 2 päivää. Kuumatta 38 yhdessä vaiheessa ja sen tapasta. Mutta niin, otetaanpas aloitukseksi vähän puuta. Aloitukseksi. Hehehehehe. Taas kerran pitumoinen läppä Juholta. Hakkaa se puu. Mä saatan sit myöhemmin joissain mun videoissa tehdä overlay-efektiä. Ai saatana. Koska mä tiedän, se on aika hienoa, jännän näköistä. Kylpänaumo vieköt. Luola! Sinne perustan minun taloni ja täällä tulee asumaan minun perheeni. Ja täällä pidämme niin paljon. Hetkinen, onko minulla vain... Ei, minulla on iisillä. Niin, täällä tulee olemaan niin hauska. Ei vaan, en mä tule muuttamaan koskaan tänne. Gravel. Gravel on hyödyttää. No ei se ole niin hyödyttää. Ehkä. Hiljaa koira. Oh! What is this? Lava. Creeperi. Jännää. Hyvin omaperäistä. Saatana. Jännä kun näin just äsken tässä koira. Kuulen sut koira. Koira! Koira! Kiitos koira. Hyvä koira. Saat nimen. Saat nimeksi. Bella pieni äidintissi. Bella pieni äidintissi. Hyvä, tapa lampaat. Hyvä, saan villaa. Tapa lampaat. Hyvä. Hyvä pellatissi. No okei, ehkä pellatissi. Bellasvan. Go Bellasvan. Olet saanut Jacob-taudin. Nyt se on ihmissuhde. Truth finally came. Tunne olisi aika hienoa tehdä talo. Nope! Jack testa. Ja taas kerran Bellas menee. Satana kun näitä Bellas menee löytyy ihan vitusti tällä. Ärsyttävät Bellasmanit, jotka nussivat toisiaan ja sitten saavat lapsia ja sitten huomaa, että lapset ovat CP-vammaisia ADHD-homoja, jotka änkyttävät jokaisen. Sitten huomaa, että he täytyy tappaa. Sitten kun tappaa ne, niin ne hyökkäävät sinun kippuusi ja sitten olet kokonaan kusessa, koska Bellat ovat sitten hyvin vihaana ja päästävät. Mitä helvettiä? Mä lopetan puhumisen. Ei. No, en menettänyt puolin damagea. I'm very brave man. I didn't lost falling damage. Boot. Ups. Epic röyhtäys.
Siinä. Turkispoikaseni. This is Spartakikki. Se on todella kikki. Kikki. Tuolla olisi tämmöstä hienoa peltoa. Sinne mä teen mun pallivahatalon. Häh? Har. No on vielä aikaa, jos satanasti. Ei vaan mä oon kusessa. Jos mä nyt saan näitä. No niin, tulihan ne woodit. Wow, wood. Chuck Norris hits wood with his bare hands. Ei vaan. No kyllä vaan, se on totta. Anteeksi taas kerran. Noin. On jo tarpeeksi puuta. Täällä on sukarkeenia. Tähän tulee olemaan minun taloni. Muuten siitä talosta tulee olemaan hienpäivä. Satanan ruma. Ruma kuin mikä. En tee kovin isoa tästä. Minä haluan ikkunat tuohon. Hetkinen. Helvata. Ei ne tähän tule. Onpa semmonen pallinaama typerä poika taas kerran. Ihan pienet ikkunat. Sitten minä näen, mitä maailmalla tapahtuu. Seikkailija Kalle. Puu loppuu. Minä teen nopeasti crafting table. Nalle. Mitä? Hän tuosta vielä vähäisen puuta. Se veikkaan tulee riittämään. Har. Jätän nyt tähän ruman puun, mutta sama. Joo, mä lopetan tää episodin tähän, joten see ya everybody. Ja sitten muistakaa subata. Joten moro!